koira haluaisi lähteä aamulenkille. No, onhan se lähdetty. No, terve taas. Nyt tässä lumisateessa olen omalla pihalla säännä. Ja näyttää siltä, että pitää tehdä vähän lumitöitä. Kevyttä tuommoista puuterilunta. Helppo kolata kuitenkin pois. Onhan tässä tätä pihaa ja kolaamista aika paljon. Monta sattaa neljätä tuonne asti. Eikä siinä vielä kaikki. Jatkuu tännekin. Täällä on työkalut siihen hommaan. Ja pyöritellyä, mutta ei pyöriä. Ja tuohon saakka. Ja tästähän se alkaa. No. Tää on vähän hankala kuvata samalla kuin kola. Nyt tokkes. Onhan sitä paljon tota lunta. Voi hyvän aikaa. Juu, ja lumelle on hyvin tilaa tuossa. Tuossa rinteessä voi purotella tuonne nurmen. No. No joo, on mulla jonkinnäköinen systeemi tässä. Ehkä tuossa tuonne poikittaa ensin ja sitten toinen tästä kohti ja tuosta sitten tätä reunaa tuonne alasesti. Ja lumeet tuonne kaikki, tuonne rinteeseen. No niin, nyt on piha kolattu. Tulen tässä aika hiki. Polku tuonne liiterin suuntaankin. Ja kun tässä on tämmöinen pikku rinne, niin vähän tuommoista reunavalliakin jätin siihen, ettei nyt autovahingossa lipsaattunut. Alas. Kyllä sitä kelepaa tullaan. Tämä tuli tuo jää näköisille, niin on vähän liukastakin. Ja kyllähän tässä hiki tulee. Ihan tämmöistä aika reipasta eestakaisin kävelyähän tämä kolaaminen, kun lumi on kevyttä ja lumella on hyvät tilat tuonne rinteeseen. Niin ei tarvitse kauheasti voimaa käyttää, mutta lämmin tulee ja askeleita. Eli tämä on kai sellaista hyötyliikuntaa. Vaikka kyllä tuosta pihaan pääsi, vaikka ei olisi kolannutkaan. Ja työkalut siinä taas valmiina, siis lumityökalut, että pääsee töihin, jos on tarvetta. Tuota lumen työ niin on jossakin vaiheessa ihan kätevä, mutta nyt en käyttänyt ollenkaan. Aika monessa metsässä tässä nyt asutaan. Ei siinä mitään. Katsotaanpa mitä tuossa vähän matkan päässä on. Täällä päin. Takapihalla tuommoinen jämäkämpi pyykkitelinekki silloin. Ja mitäs täällä? Sitten lähtee polut tuonne Kirkkomäen harjuille ja puussa on tuommoinen valakone, mikä se oikein on. Katsotaanpa tarkemmin. Elikkä sehän on lepakonpönttö. Eli minä tein tässä muutamia vuosia sitten lepakonpönttöä ja kirjoitin sinne blogiinkin sitä, että miten se rakennetaan. Ja se on aika suosittu blogikirjoitus. Siinä kirjoituksessa taitaa vielä olla se linkki. Vähän epäkunnosta pitää päivittää se blogi sieltä. Ja se blogihan löytyykö vaikka googlaa, että lepakonpöntön tekeminen tai jotakin, niin kyllä se löytyy. En tiedä, onko tässä ollut asukkaita. En ole laskenut, onko tuonne tullut papaa noita tuonne. Ei ainakaan nyt olla vaikka missään ne talvet, vaikka en tiedä. Katolta ei tarvitse lumia pois kolata. Tontaan siellä, kyllä ne sieltä sulaa kuitenkin. Ja kyllä se kattomitoitus kestää nämä Suomen lumita satteet. Mä kerran semmoisella lumitapiosysteemillä tätä paksumpia lumikerroksia tästä pois ottanut siinä, mutta en, se on vajannut kerran kertasuoritukseksi. Kätevähän se lumitapio on, ei siinä mitään. Mutta ei ole ollut käyttöä nyt monen vuoteen. Jaha, 2,7 kilsaa tuli vain tuossa. Ja 188 kilokaloria aktiivis. No jaa, toista tuntia. Tässä oli koirakävely mukana. Tälle paikalle se tuommoinen talo rakennettiin silloin. Timo ja Sari rakensi Loivarinteen taloja huhtikuussa 2005. On siitä aikaa. Piti tämä kyltti laittaa roskiin, mutta ei se ole vielä roskiin lähtenyt tuosta muistoja. No mutta tästä portaista ei löy lumet vielä pois. Tai terassilta. Pitää palakastaa nämä. No niin, nyt on se kilkastunut. Muira kattelee täällä vähän. Mitäs sieltä ikkunasta näkyy? Täällähän on ihan mukavan näköinen kevät. Sääkin jo. Ja lunta. Ja aurinko paistaa. Ei huono ollakaan. No niin. Kuuntelit. Siidimme. Mistä niin? Mitä se on? Sitten mennään katsomaan sitten tarvikkeet ja vaippa yleen välistä, niin ei tule heräteostuksia tehtyä.
koira sinne nuskelle. Se on tassuki. Häntä ei. Noin on punainen. Aika sitten. Onko se ihan kipi? No nyt paistaa. Nyt onkin aika lukea lehti, eli mikä sitä uusin Suomen kuvalehti on. Sorretut saamelaiset. Valtaväestö alistaa hyväksi käyttää saamelaisia. Mm-hmm. Täällä kukaan. Tähän tästä tuli. No, sitä piti vaihtaa ensin. Näin. Mitenkä pois? Tällaista. Tulee tästä sitten semmoisia kasvispihvejä. Niin. Koiran kastaas täällä kävelyllä. Ja päivä on kyllä niin aurinkoinen, että ihan silmiin käy. Tuuli pyöristää tuota häntää tuossa. No niin. Joo, kyllä tällä nyt tarkenee jo. Täällä on vissiin pari astetta plusson puolella ja aurinko häikäisee. Mutta lumi on vielä ihan kuivaa ja tällaista ödisevää. Ja vähän tuulikin käy tuossa pikkusen kylmästi vielä. Mutta on kyllä mitä maani on ulkoilusää. Että aurinko paistaa, että varmaan näitä aurinkoenergiaa käyttävätkin saavat sitä sähköä sillä aikaisemmin. Meillä on passeellisesti tämmöisiä korkeuseroja tuossa ketun harjun päälle. Ja tuosta edelleen ylöspäin mennään oikeastaan koko ajan. Tuossa pitää kävellä aika varovasti, kun täällä on lumen alla ihan liukasta jäätä. Ja jäähän on kyllä liukasta aina, mutta nyt erityisesti. Ja aset laulaa tuolla jossakin sirittää. Varjosta tulee pitkä, kun aurinko paistaa tuota selän takkaa. Täällä riittää tätä metsää. Tää on kyllä ihan semmoista talousmetsää, eikä mitään aarni tai vanhaa metsää. On hakattu vissiin useampaan kertaan täällä. Ja hakataan taas jonkun ajan päästä. Aurinko paistaa, mutta räystät ei vielä tipu. Lumi ei joudu alkaa tuosta katon reunalta sulailemaan. Kyllä se varmaan lähiaikoina. Tuolla on sitten tämmöinen putken pää, eli se on meidän raadon tuuletusputki. Eli siellä on pieni puhalli, joka puhaltelee nyt ja tuulettaa tuota alapohjaa talon alta. Ettei raadoni virtaa sisään. Sitten päivällä tuommoista siikotusmurskitta siinä. Ja se on tämmöistä lekamusketta, eli keviää, ja näkyy ihan kelluu jään sulassa. Niin se sulavesi taitaa viedä sitten mennessään sen hiekotushiekan kuitenkin, jos se on kelluu. No, sen näkee sitten. Näin. Täällä on tämmöistä taikinaa, josta sitten tehdään tällaisia kasvispihvejä. Siinäpä ne tirisee. Ei kun kärisee. Ja täällä uunissa on sitten vielä pataattiranskikset valmistumassa. Valti siellä päivystä vartioon pihalla. No siinäpä se lauantai-päivä meni, että tämmöisiä puuhailuja tälle päivälle. Iltasemmalla vielä saunaa ja siinäpä se sitten koko lauantai.